puhelinmolisti. Niin ja mulla ei ole mitään ongelmaa. Mä seurataan. Onks tää nyt se peli, mistä Jasso puhuu? Jamppa on kuollut. No mitä jos mä vaan lopetan? Jos sä lopetat nyt, sä et oo enää pelaaja. Sä oot tehtävä. Sä oot niin pimeässä, että mä en tunne sua. Mulla olisi yksi idea. Mä oon Renkosen Juri, eikä mulla pelaamisenkaan mitään ongelmaa. Tää menee koko ajan vaan pimeämmäksi. Mikä sun seuraava tehtävä on?